Miten voi olla mahdollista, että täällä on kuule Pyryn kanssa aamusta asti, 7 asti tehty ja nyt kamera käynnistetään, kun kello on 4:30. Mitä sä oot Jokke tehnyt? Mä oon tehnyt No okei, oot sä tehnyt jotakin? Oot sä aloitellut toista pönttöä? No niin, elikkäs. Pyry tuli tekemään meille, kun mullahan tuo hitsitaitohan ei oo kato semmonen niin kuin se ammattilaisella kuuluisi olla, vaikka mä ammattikoulupohjalta oonkin. Niin näytetäänpä vähän mitä täällä on tehty. Elikkä tääkö on ollut kato paikallaan tämä moottori. Nyt siinä BMW E46. Tää on ärsyttävä hiasta, kun tämä laskeutuu. Varmaan kuulostaakin vielä hyvää. Muistakaa käyttää koodia Motorsport tai sitten tuolla meidän lisäteossa olevaa linkkiä. Elikkä kesä on tulossa, moni haaveilee esimerkiksi vaikka avoautosta. Niin meillä olisi kuule täällä tämmönen Pemarin 4-sarja avoauto, mikä on kaikki muuten ok, onnettomuuksia on vaan sattunut. Eli täältähän löytyi heti kuvista, sitten kun meni kahtoon näin. Täällä näkyy tietenkin perus nämä hinnat ynnä muut, miten se on ollut myynnissä. Sitten löytyy kaikki muut tiedot, niin ai. Pahasti on ajettu ruttuun ja on tullut kaikki nuo törmäysraut, kaikki muut tuolta ylös ja oikeasti niin pahan näköinen. Ja niin vain yllättäen koko homma on taas saatu korjattua ja tadaa, kuin hyvältä se näyttää. Niin tuommoinen auto, mikä on sulla niinku kipaattu tai siinä on tullut nuo kaikki niinku turvatyynyt ynnä muut ylös, niin ei se niinku monesti välttämättä niin hyvä enää oo. Ja tääkin on korjattu, että näyttää ulospäin, mutta on se niinku jälleenmyyntiä ajateltunakin esimerkiksi, niin se voi olla vähän haastava, että sillä voi olla piileviä vikoja tai jotain muuta. Mutta muistakaa käyttää, jos te kiinnostaa oma auto, naapuriauto tai joku muu, niin sitä meidän Motorsport-koodia tai sitten meidän videosta löytyvää linkkiä. Nyt takaisin videon pariin. Niin, ahtoputket kato ei sopinut, ne ei ole aivan samanlaiset kuin E46 on ollut. Niin, tähän te käyttiin tää sama kuuleri ja osa on niinku samoja lähtöjä mitä tässä on ollut, mutta tähän muokattiin tämä lähtö. Eli tää on niinku nyt semmonen, se oli aikaisemmin tuonne päin, niin nyt se lähtee tuosta ylöspäin. Ja tää on hyvä. Sä pääsee täällä liikkuu, nää on tosiaan hyviä lemmareita. Niin, pyrhitsä siihen sen ja se vaihtoi tuon päätön tuohon. Tälle puolelle joutui sitten, niin tämä putki tuli uusiksi. Ja tätä ei ole vielä, mutta eikö me ole tähän tehdä sitten joku kiinnikin? Joo, kyllä siinä varmasti kannattaa joku tehdä. Kyllä, niin ei mene sitten sillä lailla, että se heiluu tuonne, koska nyt tässä ei ole tällä hetkellä mitään kiinni. Pakoputki, niin sitä on nyt aloitettu tähän tekemään. Tuolla, siis järkyttävän kokoinen 5-tuumainen pakoputki. Se pitää sanoa oikein semmoisella tiedäkö vähän mörjemmällä äänellä, kun se on niin iso tuo pakoputki. Niin seihän tulee ja jousto tuli tähän näin. Tässä ei ollut aikaisemmin tässä kohtaa joustua, niin meillä tuli tuohon 5-tuumainen jousto. Näkeekö hyvin? Niin se on siinä. Ja sitten hukkaportin putki, niin me vedetään se suoraan. Todennäköisesti, jos se nyt onnistuu, niin me vedetään sitten tähän se yhdistetään. Ja sitten täällähän on nyt katon lähtö. Näin. Niin tässä on meidän vanha pakoputki. Ja tuossa näkyy näin, niin siihen tulee tuo uusi tämmönen. Mikä tuo liitoksen nimi? Niin, V-pantaliitos. Niin, miten mä olin nyt? Niin se tulee tuohon, niin kato, me pystytään käyttämään sitten samahan kohtaan, mikä on Pemarin moottorissakin. Eli koko ajan nyt meillä tehdään kaikki sillä lailla, että jos meillä tulee joku ongelma, niin voi heittää Pemarin moottori tuonne. En sano siis mitään, että miksi tulisi ongelmia. Meillä on hyvä Vortin moottori tuolla. Ja tämä on varmaan tarkoitus myyä joskus jatkossa Pemarin moottorilla. Niin, todennäköisesti kyllä. Tämä varra siirtyy johonkin muuhalle varmaan, että se ei välttämättä kuule tässä taida olla sitten loppuun asti. Niin pidetään kaikki sillä, että me saadaan Pemarin moottori muuta kuin tsuit, heitettyä paikalla. Ja mitäs muuta täällä on tehty? Mä hitsasin ensin tuohon kiinnikkeen, niin se ei kelevannut, niin pyryvetin nyt sieltä tommosen oikean näköisen sahman päälle. Se ei edes sanonut sitä, se oli vaan hitsannut se. Sanoo se meille, että se varmaan joutuu vähän tuoltakin. Niin, ja pystyy paremmin. Ei tipaaha sitten. Heti tulee syytöksiä muuten pian Pyryille, kun se tipahtaa sitten. Mutta mitä muuta me ollaan tänään tähän tehty? Tai eihän mä oon tehnyt hirviästi, niin kuin näkyy, niin mun varkuttilassa. Mä oon käynyt kylältä hakemaan ruokaa. Sä oot aamulla laittanut syylärin kiinni. Niin joo. Se on tosiaan laitettu tänne. Käydäpä kattoo sekin. Täällä Samilla on työmaa. Joo. En tiedä mikä on keissi. Näyttäisi olevan aika avattuna kaikki. Niin tää on nyt paikallaan täällä. Ja täällä on nää sammutinpillit tuolla. Ja tää on nyt tukevasti kiinni. Se on siellä. Ja lisäsäiliöt on kiinni. Tuolla on vesiruuta kiinni. Vesiletkut on kaikki nyt kiinni. Mitäs muut? Ei hirveästi mitään muuta. Niin huohotuspönttö tehdään. Eli aikaisemmin meillä oli se huohotuspönttö. Meillä oli huohotinpönttö oli ennen tässä kohtaa. Niin se ei mahu enää ole.
niin se tehdään uusi ja se tulee se huohotuspönttö meillä tähän. Mä hain sen. Se tulee tähän näin. Sanopa Jokka, onko ne suorasanoja? Kuka ne on tehnyt? Pyry hitsaa ne suoraan. Niin. Leikkaajalla oli. Nää tulee näin. Sitten tänne tulee sinne väliseinä ja sitten tähän tulee iso mopo-filtteri. Mankia PV-piireistä tuttu. Niin se tulee sinne. Ja niin, tämä saadaan sitten tehtyä, niin meillä on huohotuspönttö. Ja mitäs kaikkia muuta tässä on? En mä enää muista mitä tässä on tehty. Niin takapäähän on vaihtu pultteja. Eli vaikka nuot on niinku Weisswapitkin ollut suoran näköiset, niin ne ei ole ollut suorat. Eli siellä on ollut ne pultit, mitkä silloin sisällä, niin ne on ollut ihan paskoja. Ne on ollut kaikki semmosia vähän kierroja, vähän jengat on mennyt. Niitä on joutunut näin ottaa irti sieltä. Se yksikin oli aivan kierrossa, se oli heti niinkö näin. Eikö kerro aika hyvin? Se oli vähän jyrkempi se kuluma, se oli yhdestä, kun se oli näin. Sä silmää, että sä näytit niinkö näin. Ei, mä näytin tällä sormilla, minkä käynnin se pultti oli. Niin se on ja semmosia tässä on tehty. Mutta joo, nyt on paljon mukavampi, kun saa tietää nuokko. Niin kuin varmaan joku on kahtonut videoita, kun joku hitsaa, niin sittenhän ne tekee sellaisia hienoja palasia ja ne menee sillä näin ja sitten ne saa vaan hitsata. Niin mä en osaa tehdä sillä lailla. Me tultiin siihen tulokseen, että silloin pienenä, kun on kanssa tehty niitä leekoja tai tämmösiä, niin mäkin olen esimerkiksi lopettanut niiden tekemisiä sen jälkeen, kun oli pienenä sellainen jalkapallon näköinen, se oli tähtiä, 4 ja 3, niin mä oon päässyt siihen asti menee ja sitten mulla ei ole ollut sen kummempia leekoja, mutta jotakin tekniikkimalleja tuolla Pyryllä on ollut, nimittäin se osaa tehdä sillä lailla niitä laittaa sinne väliin ja hitsata ja tulee hienon näköisiä sitten. Käytetään ammattilaista siinä. Niinhän Pyry tehnyt kaikki nuo aikaisemmakin. Miksi hyvää vaihtaa. Mut joo, semmoista ollaan touhuttu. Tässä on meillä on penkitysaika sovittu, meillä on 1,5 viikkoa penkitykseen ja nyt tapahtuu paljon, eli tässä on ollut justiin videolla ollut tosi paljon sitä, että tapahtuuko näissä nyt oikein mitään. No se näyttää, että niissä ei tapahdu, mutta kun täällä on ollut kaikkia hitaita hommia, niin se justiin vie tosi paljon sitä aikaa. Niin nyt rupeaa, tiedätkö, niin rupeaa tulee lasikuitua ja kaikkia paikalle ja tuommoiset hiljaiset hommat on nyt niin tehty, nyt rupeaa kasautuu ja tavoite olisi ensi viikonloppuna auto käyntiin ja sitten seuraavana keskiviikkona tai torstaina penkki. Siinä on kova tavoite, mutta katsotaan miten käy. Elikkä viikon päästä käy. Niin, mutta ei me viikoksi lopeteta kuvaamista, kyllä on pakko nyt kuvata enemmän. Eikö nyt seuraava klippi on käy? Niin joo, penkityksessä. No niin, tämän verran tuli tehua, 1200 hevosvoimaa. Selitäpä nyt vielä kerran, että mitä sä teet. Pakolämpöanturit, eli pakolämpöanturithan on sitä varten, että sä pystyt mittaamaan niillä pakokaasun lämpötilaa tuolta sylinteriputkesta. Ei sylinteriputkesta, kun mikään tuo. Mä tein yhden reijän sillä. No niin, eli niillähän mitataan lämpötilaa ja miksi sitä mitataan, niin on sen takia, että me nähdään, jos esimerkiksi tulee suutin vika, niin siellä nousee lämpötila sen jälkeen sinne sylinterissä, niin me nähdään sitten ja me voidaan laittaa rajoituksia sinne, että jos nousee liikaa lämpötila tai joku tämmönen, niin sitten se kokeilee laittaa sinne enemmän esimerkiksi polttoaineita tai sitten se laskee tehoja tai ahtopainetta tai jotain muuta. Ja nähdään, että kaikki toimii niin oikein, niin se on ihan sitä varten. Ja sitten ettei pakolämmöt lähde nousee ihan älyttömän paljon, koska sekään ei ole hyvä juttu. Miksi sä nyt virraat niin? Elikkä tuo Miika sanoi semmoisen hyvän vinkin, että vinguttaa sillä melkein läpi ja sitten sen jälkeen niin painaa tikillä tuohon, kato, niin sitten se sullaa reikä siihen, niin sitten kato, niin ei mene mujua tuonne sylinteriin tai tänne pakosarjan putkeen sisään. Onko nyt mukava lähteä hitsaan, kun 5 on onnistunut ja vielä on mennyt tappi tonne ja nyt 6 lähtee. Joo, se olisi pitikö vielä varmistaa, että lähtiessä kuitenkin meni sinne se? Se on kohdallaan. Niin. Onnistu tehdä. Joo, kyllä. Nyt siinä on eikö täällä ole konehuoneen puolella on kaikki valmista, eli nyt saadaan
siirtyä, tai en mä tiedä vieläkö sä tänään jaksat, se on nyt sä kohta 12 tuntia ollut jo. Niin. Tuo ainakin hitsataan tuohon vielä kiinni. Niin joo, siinä oli se alumiinikiinnike sille. Joo. On se onni, että nyt päästiin huomattavasti vähemmällä tuossa, että kun se oli, jos olisi niinkö tehnyt alakuusan niin kuin normaalisti tuommoinen tehdään, niin oltaisiin tosiaan pakosarja irti ja poraattu ja sinne olisi mennyt, niin Pyry onnistui sillä lailla, että se poltti siihen sen reijän, ensin vingulla mahdollisimman ohueksi, sitten poltti siihen niin reijän tuolla tikillä ja katsoi, että sinne ei mene mitään sisälle ja sen jälkeen hitsasi siihen päälle, niin ei mennyt mitään moskaa sinne. Ja onnistui vielä tekemään sillä lailla, että ne ei sulannutkaan, niin on kyllä makia. Siellä ne nyt on. Ai että. Kyllä ammattimies on ammattimies. Ja kohti Pyry ammattimies. On joo. Mä oon toinen semmonen kanssa. Niin, sä oot hitsannut kaaret. Siitä on vaan joku vuosi aika. Jo 2018-2019 palavilla, niin Sami hitsasi kaaret tähän autoon. Ja nyt sitten sä joudut pilikkoon niitä samoja kaaria. Tosiaan nyt tehdään se ratti-akseli muutos. Tehdään kuitenkin, joudutaan nöyrtyy sen verran. Katkaistaan tuosta putki poikki ja hitsataan tänne uudet kiinnikkeet tuolle putkelle, niin saa ajaa sitten. Täällä on näköjään Kärkkäisen mainos on täällä allakin. Huomenta. Se on sunnuntai, eli lepopäivä, mutta mehän ei nyt tässä kiireessä mitään lepopäiviä vietä. Eli Pyry tuli taas Takkune tekee pakoputkia, eli pakoputki edistyy hyvää vauhtia. Tässä on menossa sellainen vanhan liiton kopypaste, eli Ctrl-C, Ctrl-V, eli Pyry saa toisen pakoputken tuohon päälle, koska se on hyväksi todettu, siinä on hyvä reitti ja kaikki menee hyvin, niin eikä sitä nyt uudestaan kannata alusta asti ruveta ihmettelemään. Tosiaan eilen saatiin kaikki muut aika lailla tehtyä hommat, että meillä on vielä Pyryä semmoseen vielä niin käytetäänkö tuo vuohotisäiliön, niin sen hitsaaminen. Ja Sami tekee turvakaarimuutosta tuossa. Palikkatesti. Nuutinen laittoi viestiä. Se on matkalla Oulusta tänne. Itse asiassa varmaan kuule puoliska tuntia niin pitäisi tulla tänne. Mä oon siivoojan roolissa, eli ihan Harjan vartena täällä. Ja omissa hommissa. niin. Ja ei mitään, oikein mukava. Hyvät yöunetkin tuli nukuttua, niin sehän on oikein mukava. Olitte käynyt saunassakin? Joo, ei nautittu virvukkeita. Ei tietenkään. 3. Työstössä aika paljon tulee. Mun käsiala on paska, mutta se on semmonen. Kato, tuosta tuli Puodan. Se on oikeesti Puolan. Ei maapuola, vaan Puola. Siellä tapahtuu rälläköintiä. Kato. Ai ettäkö kiiltää. Se on nyt erittäin hyvä pakoputki. Ja nyt tulee tuolla viihteessä. Pyry hyötykäyttää mun räkimiä tuommoisia päätyjä. Okei, vanha vaan. Käykö tämä laittaa tähän hollille? Joo. Ja vist, kyllä. Näin. Pitää kyllä Paljonko tätä nyt lyhennetään? Sillä lailla, että Mä olisin sillä, että se on justiin niin, että kun sä kahtat, niin sitä ei tyyliin niin näe sieltä, että siellä on pagaari. Eikö on niin? Niin, missä kohdalla se on semmoinen, että sitä ei näe. No siis, että se tulisi tähän, kato se päätylaite. Niin jos se lyhentäisi sillä lailla, niin se olisi aika hyvä. joo. Jos ajatellaan, niin se olisi tuossa aika. Siitä. Töttörö. Ruostunut sisästä. Siellä on ollut lämpöä niin paljon. Kato se just. Se just. Eikä melkein. Hienosti se silmällä kahtoo aina putket oikein mittaisesti. Täällä on 2 vaihtoehtoa. Sehän on hyvä vai? Kato nyt, sopii heti. Vasta heti.
Kerrasta kiinni. Joo, siitä vaan. Vähän siistintä. Se oli mun tekemä rauta. Ja tääkin on mun tekemä rauta. Mä voin vaan omalla tunnolla sanoa, että mä oon ihan itse tehnyt. Kato, ei saa vielä joka kohdassa edes hittu. Nää on mun mielestä ihan täällä jotakin syvempiä. Eikö niissä oo tupissa? Joo, tää on tämmönen suppari. Mutta ei oo langanpätkiä. Se on yllättävää. Wislife jo. Joo, että se on tämmönen suppari tehty tähän. Mä ihan itse tein. Sanotaanko, että aikataulu oli mikä oli. Laitetaan se sekosyyksi tähän. Ja sitten, mutta rosterin ulostulo kuitenkin piti laittaa. On se lämpimänä käynyt joskus. Onko tuo roosteri ja tuo putki koko? Ei oo ollenkaan rosteri. Alusta vähän se. Se on... Mitä tuossa alumiini? Alko tuossa pinnassa vai sinkkiä? Kai se joku alumiinijuttu siinä on. No niin mäkin olen. Alumiini sai Ei se ainakaan kärryä oikein mitenkään. Eikä oo kuumastaan noussut. Ei. Mitäs se oli se pultti? Mä laitan sen tänne. Haluatko sen räikä? Joo, se on siinä kiristää. Tulee asiallisesti kiinni. Oliko siinä 13 listassa? Ei. Täällä maassa on näitä vasta hyödynnetty. Nää on kyllä Jokke sun työkaluja, joka täällä on 14, 15, 11. Tää on sun jarrutyö. Se Pyrykö me sovittiin äsken jo, että se on ne viimeinen homma tuo pakoputki ja nyt sä taas ootat sitä kynän kanssa. Tämä on se viimeinen homma. Pikku juttu vielä. Päivää homma ja toinen päivä menossa ja päivä pitkällä. Joo. Tää kyllä tulee asiallinen nyt tuostakin pöntöstä. Täällähän on mulla, minkä Pyry teki viimeksi, niin se on ollut, kato meillä tuossa noin, tuolla noin hienot kiinnikkeet kaikki viimeisen päälle pönikkä. Mutta kun se ei mahu nyt sinne, niin meillä päivittyy se. Ja sitten meillä on 2 nipalla, tai on tääkin ollut 2 nipalla, mutta se vähän päivitettiin erilaiseksi ja sitten siihen tuli tuommoinen mopopojan viltteri. Ja semmonen. Ai että mahtava. Merkata ja Siellä on hajurako nyt välissä. Niin se on suora tuo rako. Tää sä Sami suunnittelet. Tutkaileksä sä vaan, että mitä toinen tekee? Ajattelin laittaa liimaa tuohon jossakin vaiheessa. No niin Pyry. Kiitoksia. Sä taas hoidit kuntoon. Joo. Jospa se nyt menisi sitten taas se auto ensi kauan. Toivotaan nyt, ettei tarvi vaihtaa Fordia pois sieltä. Joo, hyvä sitten tuli. Eiköhän se nyt pelaa siinä. Ja pakoputki on nyt hyvin tuolla ja se sopii hyvin nyt tuohon, että sitä piti tosiaan vielä vähän lyhentää, että ennenhän se tuli pitemmälle, kun meillä oli se tankki tuossa. Mutta nyt se on viimeisen päälle sitten. Vai mitä Jokki? Tuppu vaan nämä hukkapotti. Tuo on mielestäni hieno, kun se menee tuohon taanpäin. Niin joo, sitä ei olekaan ei kerrottu. Eli tässä tuli semmonen tuo tilanne, eli meillä ei tullut joustua tuohon, kun tuossa on niin lyhyt tuo matka. Niin siihen tuli tuommoisella tämmönen niinkö liukuva tuo. Miten mä sen selitin? Eli tätä ei ole hitsattu tuohon, niin se pääsee kato elämään sitä sen takia. Eli se on vaan niinkö lykätty tuonne. Eli jenkkipiireistä tuttu, kun niillä on niitä pitkiä pakosarjoja, niin siellä käytetään jousikiinnitys siihen. Mutta tässä ei tarvitse jousikiinnitystä tuohon, koska tämähän pitää sen kyllä paikallaan. Niin se on siinä. Semmonen. Kaikki muut ei ole hyvin. Eli meillä on nyt 1 homma vähemmän. Tai aika montakin hommaa. Aika monta hommaa. Hyvä tuli. HHT-säiliö tuli ja... Niin, sekin on nyt. Katoppa siinä. Letkut paikallaan. Se on siellä. Ai et. Tilavuutta 2,3 litraa. En osannut laskea sitä, mutta netistä löytyi semmonen ohjelma, mihin pystyi kirjoittamaan, niin sitten sai tietoa sen tilavuuden.
Mulla kutittaa joka paikkaa. Mä vingutin niitä turvakaaria, niin mulla on sitä rautahilettä ihan joka paikka täynnä. Kannattaa sittenkö vinguttaa, niin pistää sut oikein kunnon haalarit. Ollaanko mä kerrottu, että Ville on täällä? En tiedä. Ville on nyt täällä. Ville on täällä. Elikkä taas. Miten se oli? Justiin tuli misään snappimuistiko sulla vai mikä sulla tuli, että vuosi sitten oli. Ei kun kuvia kattelin, niin vuosi sitten on tehty johtosarjaa. Ja taas tehdään. Elikkä nyt tehdään jonkun verran muutoksia tuohon. No kerro Ville, että mitä kaikkea siihen nyt tulee muutoksia. No ei sinne hirveästi muutoksia, mutta... Suuttimia enemmän. Suuttimia enempi ja vähän adapterijohtoja, kun moottori tulee vaihtumaan. Saahan kaikki anturit pelloon. Ja kaikkihan tulee nyt sillä, että meillä on mahdollista heittää, jos sattuu tarvitteen, niin sitten M50 takaisin. Joo. Eli helpolla. liittimiä vaihtamalla. Liittimiä vaihtamalla. Tai ei tarvitse oikeastaan liittimiäkään vaihtaa. Tehdään adapteri. Napsii vaan adapterijohot pois välistä ja tökkipi vanhan moottorin kaikki. Niin kuin ne on siihen tehtykin. Juuri näin. Helppoa ja kiva. Helppoa ja kiva. Meillä oli tänään viikonloppuna aikaansaava viikonloppu. Viime kerralla, kun mitä me ollaan nyt jo saatu viime kerran jälkeen. Täällä kato. Kiiltää. Like a brand new. Meidän pohjalevyt on siinä. Ja täällä Teijo teki vähän tilaa tänne kartaanitunneliin, että mahtuu, niin siitä joutaan pikkusen maalaa. Täällä on johtoja ollaan tosiaan tehty, niin meillähän tulee nyt johtomuutoksia vielä sen verran, että meillä tulee polttoaineen määräanturi. Elikkä meillä tuli tuohon tankkisettiin niin Finjektorilta tuo määräanturi, niin nähdään se polttoaineen määrä. Ja sitten mitäs meillä tuli muuta lisää hienoa. Ei meillä tainnut lisää tulla oikein hirveästi muuta. Ei, tai siinä oikeastaan mitään muuta tullut lisää. Suuttimet ja... Niin on, ne. Elikkä suuttimet ja sitten tuo tuli lisää. Ja sen verran, että tässä on vielä meillä, niin tässä on tosiaan kaasuläpistä lähtien on kaikki tässä moottorissa, niin meidän pitää siihenkin tehdä sitten semmonen adapterijohto. Muuten tää on aika hyvällä mallilla kuitenkin sillä lailla, että nyt kun saa vaan noin johot saadaan tehtyä ja adapterit niihin, niin sitten meillä on enää bensalinjojen tekua, öljynlauhuttimet paikalleen, jotakin muuta, niin meillä vaan startti lähestyy. Niin joo, ja tosiaan pitää käyttää moottoriposkenolta hitsaa apurunkua, niin semmosia juttuja siinä on. Mutta... Ja perää ja karttaa. Niin, perää ja karttaa. Tuntuu, että ei ole mitään, mutta silti sitä on kaikki. Kyllä siellä vielä on. Joo, ja sitten se on niinkö sillä, että jos värkkää, niin tuntuu, että ei saa mitään aikaiseksi, mutta sitten kun rupeaa miettimään sitä, että no mitä kaikkea on tullut tehtyä, niin kyllä sitä on aika paljon saanut aikaiseksi. Semmosta siinä on kaikki. Paljon homma. Niin on, kun puolet on tosiaan eri, niin niihinkin pitää tehdä sitten ne adapterit, niin saa nekin sitten kuntoon. Äkkiä siinä vaan tulee sitä hommaa. Rupeaa varmaan naamastakin näkyy. Mutta kun aamullakin oli silmäpussit, niin minkähänlaiset on nyt ne mun silmäpussit. Kyllä ne äkkiä vain tulee. Mutta hyvä viikonloppu, tosi hyvä viikonloppu ollut. Ja sitten, että nyt jos saadaan kaikki tehtyä, niin pääsee oikeasti starttaahan tätä. Meillä on penkkiä varattu 1,5 viikon päähän, niin se on oikeastaan vähän niin kuin pakko saa jättämään melkein valmiiksi. Eihän se ole mikään pakko, mutta hyvä olisi. Mutta nyt pitää jatkaa. Ai, sitä joo, ilmista. Minustakaan. Kokeillaan, on meillä materiaalia. Totta vain on tuonut sitä. Mulla ei oo. Mitä, eikö varastosaldo näitä? Ei tuo on tuolla kuparipurkkia. Niin siitähän tämä olisi ollut taas hyvä tehdä. Tämähän vaikuttaa ihan siltä, niin kuin täällä yritettäisiin saada moottoria käyntiin. Joo! Meillä oli puheita tänään saapa nähdä, että saa vaan kuitenkin yllättävänkin monta juttua. Ja Tää tehdään. se on monta juttua, niin kestää kauan. Tää on vähän niinku ensikasaus nyt. Kumpi teillä siivuista? Ei sinne asti mennyt. Ei sitä Ei, se on niin raskasta. Ei yhtään huono. Tuohon joo, tuosta jostakin poikki. Vois melkein katsoa vähän ekstraa. Tää on paljon helpompi lyhentää kuin jatkaa. Vaini on lupas hitsata sitä, jos sitä pitää jatkaa. Mikä itseä kaikki, mitä vaan sanoo? Mika? Mä oon ammattilainen nykyään. Sähän artesaan. Käypä kuvaan tuolta noita saunaa.
Enpä muuhalle kumpaa. Siinä oli ehkä saumoja. Ilmeisen päälle ammattilainen. Sillä kestää kuvaa. Kyllä mä sanoin. No ekkä sanonut, sä sanoit ihan silleen, että sä naamaat. Several days later. Ei pyöri kumpaa. Isämat on lähtenyt jo nukkumaan, mutta me vielä täällä painetaan homma. Kello on jo vartille 12 torstai perjantai yönä. Uutinen on meillä täällä teknisenä tukena. Täpä kuvaa läppäriä toiselta puolelta. Uutinen hoitaa etänä tuolta Oulusta käsinkin, se hoitaa nyt meille tätä hommaa sellaista. Siellä hommat hoitaa. Kohta käynti. Kuulostaa aivan Setrikiltä, kun tätä tarttuu. Starttimoottori on kyllä hyvä. Tuolta kattoi tuokin pois käytöstä. Kokeilepa nyt vielä. Nyt tuli kierros, kun tiedät. A little longer than a few minutes later. Ei yritä täyttää. Auttaako painaa kaasua tai mitään? Vois se koittaa. En osaa selvitä. Sammo.